Ja puhun nyt tänään erikoisimmista ja oudommista tapauksista. Kaikilla on jotain totuuspohjaa, joillakin vähän vähemmän kuin toisilla. Ja tosiaan, jos haluatte kysyä jotakin, niin kysykää ihmeessä. Ja olkaa hyvä, odottakaa sen verran, että saan viskattua teille tämän. Tämä on mikrofoni, se kestää heittämistä. Saa heittää. Ja jos aloitetaan tällaisesta puolimyyttisestä irlantilaisesta kuninkaasta kuin Tigernimas. Tai Tigernimas. Heppu oli tarunomainen suurkuningas jostain vuodelta 1200 ennen Kristusta. Ja titteli ja nimi tarkoitti, no kuten tuolta löytyy, Lord of Death. Ja joidenkin väitteiden mukaan Heppu tykkäsi värjätä vaatteitansa verellä, alamaistensa verellä. Ja oli tosiaan tarujen mukaan johti tällaista suurta palvontamenoa, jossa piti vähän lepytellä jumalia, ja homma lähti sen verran käsistä, että siinä meni samalla koko kuningas ja 3/4 koko Irlannin miehistä yhdessä isossa uhrijuhlassa. Että, ja tämän seurauksena Irlanti oli sitten ilman kuningasta parikymmentä vuotta, koska kukaan ei uskaltanut siihen hommaan sen jälkeen, mitä edellinen kaveri sai aikaiseksi. Ja no, tämä sankari nyt on heppu, johon viitataan joissakin irlantilaisissa kronikoissa, mutta elämä ja teot on muuten vähän hämärän peitossa. Tämä suuri rituaali, jossa meni vähän enemmän porukkaa kuin piti, on se, mikä on hänestä jäänyt elämään. Ja toinen tapaus on sitten vähän irlantilaisiin myös liittyen tämmöinen uhrirituaali, menettely, meno, josta on jotain viitteitä, että tällaista touhua on harrastettu. Tosin no, Julius Caesar teoksessaan Gallian sota mainitsee, että gallialaiset druidit harrastivat tällaista suurta uhrausmenettelyä. Ja tosin Julius Caesarin ongelma on siinä, että roomalainen historiankirjoitus ei ollut mitenkään erityisen tunnettu siitä, että historiankirjoituksen tarkoitus oli puhua totta, vaan kirjoittaa tällaisia mukavia tarinoita siitä, kuinka minä Julius Caesar valotin koko Gallian yksin ja niin kuin kaikki muut on pelkkiä kuria ja huijareita. Ja no, täällä on varmaan muutamia, jotka ovat nähneet elokuvan, jossa esiintyy Christopher Lee, tämän 70-luvun mustavalkoisen The Wicker Manin. Ja sitten on varmaan niitä, jotka ovat omaksi epäonnekseen nähneet myös tämän uudemman version aiheesta. Ja no, kuten elokuvasta on tuttu, niin Wicker Man on tuommoinen, tai väitetään olleen, tällainen suuri puusta rakennettu mieshahmo, joka survottiin täyteen eläimiä ja myös uhrattavia ihmisiä. Ja sitten tällaisessa suuressa uhriudossa poltettiin koko höskä, kaikki sisällä olivat vielä elossa. Ja no, kauhuelokuvassa tässä 70-luvun versiossa Sir Christopher Lee näyttelee tällaisen eristäytyneen pikkusaaren omituista maaherraa, joka toteaa, että siinä vaiheessa, kun ominaisuudet alkaa mennä pieleen, niin oikea tapa korjata ongelma on uhrata poliisi valtavan puuukkelin sisällä. Ja tähän Wickerman perinteeseen kuului se, että uhrien piti mielellään olla rikollisia, koska tämä jumaluus, jota tällä uhrilla menolla lepyteltiin, oli jumaluus, joka piti erityisesti rikollisista, ja vasta siinä vaiheessa, jos rikollisia ei ollut saatavilla, otettiin jotain muita. Ja joitain tulkintoja on, joiden mukaan tämmöinen Wicker Man-tempaus oli niin sanottu, no, tuossa on mainittu druidien viimeinen valtti, eli siinä vaiheessa, jos jonkinnäköinen iso katastrofi uhkaa ja millään muulla pienemmällä touhulla ei saada vastausta yläkerrasta, niin sitten jostain syystä siinä vaiheessa oikea ratkaisu on survoa valtava puuukko täyteen kanoja, sikoja, nautoja ja orjia ja tuikata tuleen. Ja todetaan, että jos ei mikään muu, niin ehkä touhusta syntyvä katku herättää jonkinlaisen vastareaktion. Ja olisiko tässä vaiheessa mitään kysyttävää? Ilmeisesti vielä ei, joten mennään eteenpäin. Ja sitten päästään tämmöiseen vähän, tässä on slaidissa vain muutama maininta, mutta tämä, kuinka moni tietää, mikä on nauma, tai mikä oli naumakia? Joukossa muutama.
Ja kyseessähän oli tämä, kun roomalaisten harrasti gladiaattoritaisteluiden lisäksi myös paljon kaikennäköistä muuta tällaista julkista kansanhuvia. Oli sotavaunuajoja, oli tällaisia niin kuin gladiaattorihenkeen lavastettuja metsästyksiä, joissa vetästiin kokonainen areena, sisustettiin viikon tai viikonlopun tarkoitukseen metsäksi, jonne sitten laskettiin villipetoja ja laskettiin gladiaattoreita metsästämään niitä. Ja tämä naumakia oli vähän samankaltainen tempaus, mutta isompi. Eli puhun nimenomaan nyt Augustuksen naumakiasta, siitä on jonkun verran viitteitä olemassa, mutta näitä tämmöisiä naumakioita järjestettiin muitakin. Ja käytännössä touhu oli meritaistelutekojärvessä, lyhyesti sanottuna, että kun keisari halusi oikein kunnolla juhlistaa, niin täytetään joku, tai kaivat utetaan allas, täytetään se vedellä ja tumpataan sinne muutama sata laivaa ja kutsutaan kansa katsomaan. Ja luvassa vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Ja tämän Augustuksen naumakiasta on jäljellä tämmöisiä niin kuin valtavan kivestä rakennetun altaan pohjia, ja on ollut merkkejä siitä, että siinä on johdettu tämmöistä roomalaisia vesijohtoja pitkin vettä, ja koko tämän systeemin rakentaminen oli useamman vuoden insinööriprojekti, jotta pystyttiin tekemään yksi tämmöinen suurempi näytös. Ja roomalaiset harrastivat näitä meritaistelunäytöksiä useampiakin, useamman eri keisarin aikana niitä on pidetty, viimeisimmät joskus 400-500-luvun taitteessa ehkä. Ja on arveltu, että näitä tämä perinne jatkui vielä Byzantin keisarikunnassa myöhemmin. Byzantin keisarikunta oli merimahti, ja se, että erinäköiset muuten laivastokatsaukset ja muu vastaava touhu kuului siellä asiaan, niin on hyvin myös mahdollista, että sitten myös lavastetut meritaistelut. Ja näitä järjestettiin myös muulloinkin. Viimeisimpänä Napoleonin kunniaksi kautta toimesta 1800-luvun alussa, jolloin Italiassa järjestettiin tällainen niin kuin oikea sotalaivaa pienemmillä paateilla keinotekoinen taistelu. Ja tässä Augustuksen naumakiassa roomalaisaikana tarkoituksena nimenomaan ei ollut luoda mitään oikeaa meritaistelua uudestaan, vaan saada aikaiseksi mahdollisimman suuri show. Joten tälle areenalle, jossa tämä meritaistelu järjestettiin, kaivatutettiin saari keskelle, joka oli kaikista arvokkaimpien vieraiden katselupaikka. Ja käytännössä saarien molemmille puolille parkkeerattiin 50 laivaa, yhteensä 1500 miestä näissä laivoissa. Ja homma nimi oli oikeastaan siinä vaiheessa, että kun menot alkavat, niin soutakaa toistenne kimppuja tapelkaa, jotta suuri arvohenkilöt pääsevät katsomaan vierestä, miltä se näyttää. Ja tästä on itse asiassa kirjoitettu, en nyt suoralta kädeltä muista, oliko se suomalaisen vai vain suomennettu romaani Hepusta, joka epäonneksi joutuu mukaan tähän touhuun, nimenomaan Augustuksen naumakiaan, ja päätyy olemaan suututettuaan Augustuksen sukulaisen niin henkilö, jonka tehtävänä on johtaa sitä puolta tätä meritaistelussa, jonka on tarkoitus hävitä. Ja sitten tämä henkilö tekee hyvin epätoivoisia suunnitelmia kavereiden kanssa siitä, että kuinka voidaan hävitä näyttävästi, mutta niin, että oma henki säilyy. Ja lopputulos on sitä suurta sirkushuvia, mitä siinä kyllä haettiinkin. En ihan muista, mikä hitto sen kirjan nimi oli. Taisi olla ihan vain naumakia, saattaa olla, ettei ollut, mutta suosittelen, se on ihan hyvä romaani. Ja tosiaan tästä kuten kaikki roomalaisjuhlat, niin tämä oli yleinen suuri kansanjuhla. Että kyseessä ei ollut pelkkä keisarin itsensä huvitus, vaan niin paljon porukkaa paikalle kuin suinkin Roomasta pääsee. Ja myöhempinä aikoina myös nämä naumakiat, joita on pidetty, on tämän spektaakkelin koonkin takia ollut jo väistämättä semmoinen juhla, että jos me valmistetaan tekojärvi ja raahataan sinne laivasto, niin tämmöisen niin kuin pitäminen minään privaattitilaisuutena on jokseenkin mahdotonta. Että se olisi toisaalta semmoinen, jos haluaisi esittää, että mulla on rahaa, niin joo, järjestän 300 laivan meritaistelun vain itselleni ja kahdelle kaverille. Kukaan muu ei pääse katsomaan, kaikki videonauhat tuhotaan jälkikäteen. Ja jos jotain tämmöistä joskus järjestetty, niin siitä ei tietenkään mitään jälkiä ole jäänyt. Ja niin mennään sitten eteenpäin. Ja seuraavaksi puhun paaveista, tarkemmin sanoen renesanssipaaveista. Ja tässä Aleksanteri VI paavi hallitsi tosiaan paavina vuosina 1492-1503.
Onko täällä, kuinka monella on tuttu käsite renessanssipaavi? Aika monelle, mutta ei ihan kaikille, joten selvennän vähän enemmän. Eli kysehän on tästä renessanssiajasta, jota pidettiin aikana, jolloin ikään kuin, tiede ja taide lähtivät uudestaan liikkeelle keskiajan jälkeen. Ja tämä nimenomaan renessanssipaavilla tarkoitettiin, tai se oli useamman paavin sarja, jotka hankkivat hiukan paaville kyseenalaista mainetta niin kuin lukuisilla juhlillaan, rakastajattarillaan, aviottomilla lapsillaan ja muulla vastaavalla urheilulla. Ja osittain näiden tällaisten paavien vuosia jatkunut sikailu ja sekoilu johti Martin Lutherin teeseihin ja uskonpuhdistukseen. Ja näistä renessanssipaaveista nimenomaan Aleksanteri VI oli kaikista tyypillisen italialaisen Borgian mahtisuvun senettikinen päämies. Valittiin hiukan epäilyttävissä olosuhteissa paaviksi. Ja koska kyseessä oli mahtimies ja koska sen ajan italialainen politiikka oli lievästi sanottuna likaista, niin on mahdollista, että hepun mainetta on jälkikäteen musta maalattu suunnilleen koko Italian toimesta paljon. Luultavasti onkin osittain. Ei yksi heppu olisi ehtinyt sitten tehdä sitä kaikkea, mitä tämän tyypin väitettiin tehneen. Mutta se on ihan niin kuin mikään historiassa voi olla faktaa, niin se on faktaa, että tämä Aleksanteri VI oli, jos ei mitään muuta, niin nepotismin perikuva, että omia sukulaisiaan suosineita henkilöitä löytyy, ja sitten on näitä henkilöitä, jotka paaviksi valittuaan tekevät 17-vuotiaasta äpäräpojasta arkkipiispan, ja jonka yhtä äpärälaista pidettiin niin kuin paitsi Italian huomattavimpana kaunottarena, myös Italian huomattavimpana myrkyttäjättärenä, ja jonka tämä arkkipiispaksi tehty poika toimi paavin puolesta virallisesti palkkasotilaana, pahojen kielien mukaan palkkamurhaajana. Ja tämä vitsi siitä, että missä Borgia, siellä orgia, niin osa jutusta on varmasti kaverin poliittisten vihollisten paisettelua siinä vaiheessa, kun heppu on jo kuollut, niin paha väittää vastaan, mutta tämä tämän paavin hovin hurjastelu oli jotain, joka sai aikalaiset osan haluamaan mukaan, toiset närkästymään, ja ainakin yksi italialainen kirkonmies pääsi paavin henkilökohtaiselle askalistalle sillä, että yritti vedota paavin kirjeelle, jossa jotain kohtuutta ja tällaista nöyryyttä pitäisi olla. Ja pari vuotta myöhemmin kaveri poltettiin Rovilan oitana sitten tästä kiitoksena, että the Pope frowns upon your shenanigans ja niin poispäin. Ja ehkä, sanotaanko näitä tämän kaverin ympärillä velloneesta kohusta, kertoo jotain se, että italialainen runoilija kirjoitti herrasta hautajaisrunon. Ja englanniksi käännetyn version sitten olen lukenut italialainen osaa. Runo päättyi jokseenkin siitä, että kuka sitä taivaan portteja vartioitkin, niin älä päästä tätä tyyppiä sisään, muuten se aloittaa siellä riiden ja rupeaa murhaamaan enkeleitä. Ja tosiaankin heppu oli siinä, missä nykypäivän katolisilta papeilta, kardinaaleilta, piispoilta vaaditaan selibaattia, niin tuona aikana asia oli hiukan eri. Vaatimus saattoi olla olemassa, toteutus oli sitten jotain aivan muuta. Tämä paavi Aleksanteri VI on kyseenalainen kunnia olla useiden eurooppalaisten kuningassukujen esi-isä, koska sanotaanko nyt näin, että hänellä oli selkeästi niin kuin pitkiä öitä ja rakastajattaria vaikka muille jakaa. Ja tosiaankin siinä, missä Vatikaanin historia on täynnä paaveja, joista jälkikäteen ei ole kauheasti haluttu puhua, niin nämä renessanssipaavit olivat oikein suorastaan esimerkkejä siitä, että miten henkilöt, jotka on periaatteessa virallisesti vain hengellisessä asemassa, käyttävät sitä asemansa kaiken näköisen, että tämä Aleksanteri VI:kin aloitti ja lopetti sotia, liittoja. Päästäkseen eroon yhdestä poliittisesta vihamielestänsä antoi Saksan keisarille luvan tehdä ristiretkin, ja hups heijakkaa, kun ristiretki menikin tämän erään sankarin tilusten läpi, ja jäljelle jäi vain savuavia raunioita. Tämän Aleksanteri VI:n touhut olivat ihan omalla tasolla, että on toisaalta
nepotismia sitä, että suositaan sukulaisia, on toisaalta korruptiota, sitä otetaan lahjuksia ja sitten on sitä, että käytetään näitä niin kuin, aha, vittulit minulle, no ei se mitään, haen tuolta Saksan keisarin julistamaan ja annan sille oikeuden käydä pyhää sotaa juuri sinun takapihallasi. Että, olisiko tässä vaiheessa mitään kysymyksiä? Sieltä. Mä mietin, että miten näissä jälkikäteen vältetään sellainen, sanoisinko Robecon-ilmiö tai Chuck Norris-ilmiö, että nyt jos näitä meidänkin viikonlopun aikakirjoja lukee 2000 vuoden päästä, niin täällähän päitä putoisi perkele tuhat määrin. Ja ei mihinkään ole kukaan jaksanut kirjoittaa, että ei ne kuollut oikeasti. Jep, se on hyvä kysymys ja ongelmahan historian kirjoituksessa on vähän se, että joskus aikanaan sitä on ajateltu, että jos me otetaan teksti, joka on 1500-luvulta, niin tässä on pala totuutta 1500-luvulta, että mitä ikinä silloin kirjoitettiinkin, niin se on ollut tavalla tai toisella totta. On se voinut myös olla valetta, mutta yleensä jos on joku vitsi, niin se nyt näkee tekstistä. Mutta tämmöinen historian tutkimuksen ongelma on, tai tavallaan perusolemattomuus on siinä, että ne ihmiset, jotka aikanaan kirjoittivat jotain, niin kuin ajattelivat asioita kausaliteetin ja syy-seuraussuhteen kannalta, että ne eivät kirjoittaneet niin kuin tekstistä loppua ensimmäiseksenä ja alkua viimeisenä. Mutta ongelma on se, että varsinkin kun puhutaan tekstistä vieraalla kielellä, että esimerkiksi projekti Gutenbergistä netistä löytyy tämmöisen yhden suomalaisen päiväkirjat Turkin sodasta 1800-luvun loppupuolelta. Ne on ihan luettavaa suomea. Siinä on muutamia hassuja ilmaisuja, mutta suurimman osan näistäkin saa kyllä, niin kun vähän miettii, että mitähän tämä nyt mahtaa tarkoittaa. Ahaa, ja selvästi, no tämä sana, mikä onkaan, liittyy kiväärin lataamiseen, sille ei ole välttämättä väliä, seuraava lause. Niin kuin nykyaikainen suomalainen pystyy lukemaan sellaista tekstiä ymmärtämään, että mistä siinä on kyse. Mutta kun ruvetaan lähtemään 1500-luvun italialaiseen politiikkaan, niin paitsi että jos halutaan varmuudella tietää, että mitä tuo Paavi Aleksanteri VI oikeasti siellä touhusi, niin jos me löydetään jotain lähteitä hänen touhuistansa ja niin kuin teoistansa, niin täytyy paitsi selvittää, että kuka niistä kirjoittaa, miksi kirjoittaa, kuka sille maksoi siitä. Ja siihen tullaan nimenomaan siihen, että periaatteessahan niin kuin, jos joku olisi kirjoittanut nettiin juttua Robeconin figuturnauksista ja vain tämä fragmentti ikinä Robeconista säilyisi, niin jotkut saattaisivat luulla, että Robecon oli joku paikka, jossa käytiin järjettömiä suurtaisteluita, kun panssarivaunuja ja sotavaunuja lenteli suuntaan ja toiseen ja miehiä kaatui divisioona kaupalla yhdessä viikon lopussa ja sitten joku voittajat juhlivat tämän kaiken teurastuksen keskellä ja lähtivät juomaan viinaa. Ja, että ongelma on siinä, että jonkinnäköisenä historian tutkijana tavallaan itse välttäisin sanomasta muualla kuin Robeconin esitelmässä mitään kauhean niin kuin absoluuttisia totuuksia vanhasta historiasta, koska en osaa latinaa enkä 1500-luvun Italiaa. Ja tavallaan homma on vähän ikään kuin, niin kuin tämmöistä haarukoimista, että jos me löydetään yksi viittaus johonkin, että Paavi Aleksanteri VI teki pikkulapsista voi leipiä, niin sitten voidaan ajatella, että tämä on saattanut olla vitsi tai tämä on saattanut olla jotain kaunaista panettelua tai joku tämmöinen niin kuin, ihan niin kuin hullun ihmisen kirjoittama juttu. Jos tästä alkaisi löytyä, että jokainen katolisen kirkon arkkipiispa valittaa siitä, kuinka aina kun käyn Paavin luonnon vierailemassa, niin se pakottaa minut syömään näitä lapsista tehtyjä voileipiä ja hyi hitto, ne on pahoja. Niin, jos tällaista materiaalia löytyisi niin kuin pinoja ja läjiä, niin siinä tapauksessa voisi jo sanoa, että okei, ehkä minä ymmärrän tämän ilmaisun paistettua lasta jotenkin väärin. Mahtaisiko olla lastalla paistettu voileipä tai jotain tällaista, mutta että, niin kuin, että historian tutkimuksessa ongelmana on tavallaan, sinänsä on helppoa, jos mennään taaksepäin, niin tällaista niin kuin yhteiskuntaa, joka systemaattisesti yrittäisi väärentää oman historiansa. Niitä ei kauhean montaa ole. Joku Pohjois-Korea nyt tulee mieleen. Ensimmäisenä osittain joku Neuvostoliitto, Natsi-Saksa. Niissäkin on se, että näiden niin kuin modernimpien valtioiden kohdalla on aikalais
kuvauksia muista valtioista, että ainoa versio Pohjois-Korean historiasta, joka meillä on, ei ole tilannetta, että meillä olisi vain yksi ainoa kirja maailmassa, jossa kerrotaan Pohjois-Koreasta ja se on pohjois-korealaisten itsensä kirjoittama, vaan meillä on maailman sivu vaikka mitä tekstiä, näistä niin kuin voidaan jossain vaiheessa ruveta haarukoimaan, että ehkä se suuri johtaja ei tehnyt 18 hole-in-onea putkeen, säveltänyt oopperoita ja samalla voittanut syöksylaskukilpailua, että mutta myönnän, että tämä on ongelma siitä, että Aleksanteri VI on sinänsä, no sanotaanko näin, että siitä on todella paljon viittauksia, että tosiaan on tehnyt 17-vuotiaasta pojastaan arkkipiispan ja palkkasoturipäällikön myöhemmin, ja että hänen niin kuin tavallaan tästä nepotismista on niin paljon viittauksia, että todennäköisesti jotain sen suuntaista on tapahtunut, että hän on tavalla tai toisella käyttänyt tätä paavin valta-asemaa oman sukunsa aseman pönkittämiseen. Mutta kaikki tämä hurjastelu ja rakastajattarien parvet ja erinäköiset epämääräiset irstailut ovat asioita, joista on vaikea sanoa, onko näistä kirjoittaneet tyypit, jotka ovat olleet niin kuin moraalisesti närkästyneet, että hyi hitto, eipä aave saa tehdä tällaista, vai tyypit, jotka ovat kirjoittaneet tarkoituksella, että haluan pilkata tätä nykyistä paavia, siispä syytän häntä kaiken maailman asioista. Ja tämä tavallaan, että mikä on tämmöisestä, mikä näistä lähteistä on luotettavaa ja mikä ei, on sellainen loputon suo, ja oikeastaan syy siihen, miksi tykkään tutkia uudempaa historiaa. Että mitä paremmin itse ymmärrän näitä alkuperäisiä lähteitä sanomalehtiä jotain muita, niin sitä vähemmän riskiä on siinä, että luen vahingossa jonkun komedianäytelmän käsikirjoituksen ja pidän sitä aikakirjana Rooman historiasta. Ja no, tämän ajan italialaiset esimerkiksi Niccolò Machiavelli, joka kirjoitteli paljon, niin hänen kirjoituksiaan on tulkittu moneen suuntaan ja osittain siinä on ollut ongelmallisuutta, kun on käännetty joitain hänen käyttämiään sanoja sen mukaan, mitä niitä nykyään käytetään, niin hän on oikeastaan tarkoittanut niille jotain muuta. Ja lopputulos on se, että jos kääntäjä ei ole varovainen, niin tulos on kauhea asillisalaattia. Ja jos historioitsija ei ole varovainen, niin tulee kirjoittaneeksi tai lausuneeksi jotain täysin päätöntä ja niin kuin paukuttaa sitä rumpuansa, että minä suurena auktoriteettina nyt sanon, että näin, että roomalaiset käyttivät hevosten sijasta valtavia silakoita tai jotain muuta. Ja mennään sitten eteenpäin paaveista. Tässä missä tämä Aleksanteri VI:n touhut ja muut vastaavat olivat niin kuin, voisiko sanoa, melkein aikakausi. Nyt puhutaan yhdestä ainoasta tapahtumasta. Field of the Cloth of Gold oli tällainen Englannin kuningas Henrik VIII, josta on tehty itse asiassa TV-sarjakin. Onko täällä kukaan joukossa, joka olisi nähnyt tätä sarjaa? Jonkun verran porukkaa on. Ja siis kysehän on Englannin tämmöisestä Tudor-sukuisesta kuninkaasta, joka on, no, tapaus sinänsä, heppu, joka kun ei mennyt saada poikapuolista perillistä, niin halusi avioeroa, paavi ei antanut, joten tyyppi totesi, että jaahas paskat paavista, julistan itseni kirkkoni päämieheksi ja myönnän itselleni avioeron. Ja Englannin protestanttinen kirkko oikeastaan syntyi tämän heikon henkilön avioseikkailusta, mutta niihin liittyy myös tämä Field of the Cloth of Gold, tämmöinen useamman viikon kestäneet suuret karnevaalit turnajaiset yhdistelmä, jonka tarkoituksena oli lähentää välejä Ranskan kuningas Fransimmäisen kanssa. Saattaa olla. Joo, nyt se toimii paremmin. Homman tarkoitus oli olla diplomaattinen show, mutta 3 viikon ryyppäämisen jälkeen homma lähti vähän käsistä. Tässä oli aluksi oli sovittu, että koska sen ajan herrasmies säännöllä, että kukaan muu kuin kuningas ei ole sovelias turnaissa kamppailemaan toista kuningasta vastaan, ja koska ei haluta aiheuttaa mitään riitaa, niin kuninkaat eivät ottele. Että kaikki muut ottelevat, miten ottelevat, ja sitten kuninkaat katsovat tätä showta vierestä ja todetaan, että koska kuninkaan henkilön mäiskiminen peitsellä tai muulla vastaavalla olisi sopimatonta, niin kuninkaat ovat suljettu pois kilpailuista. Ja kilpailusta poissulkeminen ei estänyt sitä, että siinä vaiheessa, kun oli se 3 viikkoa ryypätty, niin kuninkaat päättivät ryhtyä painimaan. Ja Henrik VIII, joka piti itseään suurena voimamiehenä, oli joko vähän liian kännissä tai ei niin suuri voimamies kuin luuli, koska sai selkäänsä paljon pienemmältä Ranskan kuninkaalta. Ja no, lopputulos oli se, että 3 viikon suuren juhlinnan ja ystävyyden vannomisen jälkeen 2 viikkoa myöhemmin oltiin jo sodassa. Ja tässä on niin kuin, tarkoitus oli hyvä, lopputulokset vähän vähemmän.
Ja niin kuin no, turneja se tuppasi olevaan väkivaltaista kamaa, mutta tänä aikana, jolloin nämä tapahtuivat, niin turneiset olivat jo oikeastaan, ne ei enää ole tämmöinen niin kuin jatkuvasti tapahtuva niin kuin keskiajan niin kuin juhla, jolla olisi ollut jotain käytännön merkitystä. Tämä, niin kuin, nämä turneiset olivat enää oikeastaan semmoinen, että kaikki, jotka nyt voivat väittää itse edes jonkinlaiseksi aateliseksi, niin tulkaa tänne ja pidetään valtavaa ryskettä ja meskettä ja illalla juodaan. Että sinänsäkin vielä tämä koko homma epäonnistui täydellisesti, koska sen piti olla tämmöinen suuri niin kuin ritariaatteen uudelleen elähdytys, joka loppui känniseen painimatsiin ja sotaan. Joo. Onko tässä välissä mitään kysymyksiä? Ilmeisesti ei, siis jatketaan. Ja no, tässä on kuten tota, niin otsikko tuossa nyt vähän karikoidusti kertoo, niin tässä me tullaan jälleen kerran siihen ongelmaan, mikä oli vähän tämän Aleksanteri VI:n kanssa, tämän paavin, että no, Venäjän tsaari Iivana Julmasta, jonka nimi tätä niin kuin Ivan Grosni tarkoittaa myös suurta. Parempi suomennus, Iivana Julma on tämä yleisesti käytetty suomennus, parempi suomennus olisi ehkä Iivana pelätty, koska tämä niin kuin titteli, jota hänestä Venäjällä käytettiin, oli myös titteli, joka kuvasi kunnioitusta, eikä pelkästään pelkoa. Että tavallaan Iivana aivan saakelimmoisen kova ja kammottava jätkä olisi ehkä niin kuin myös hyvä käännös. Ja oli, tässä tullaan taas siihen ongelmaan, että tästä hepusta on kirjoitettu paljon, koska suurin osa siitä on venäjäksi, en pysty lukemaan sitä. Ja on kirjoitettu myös paljon, toki suomeksi, englanniksi, ranskaksi ja muilla kielillä. Ja ongelmana on vain se, että kuinka luotettavia ovat olleet ne tyypit, jotka ovat Iivanan hovissa kirjoittaneet. Se, mitä hepusta tiedetään, on se, että hän hankkiutui väkivaltaisesti eroon poliittisista vastustajistaan ja myös hyvin monista muista ihmisistä. Ja tähän viitataan niin monessa lähteessä myös Venäjän ulkopuolella, että tuskin kyse on ollut pelkästä panettelusta, mutta ongelmanahan tulee sitten tietenkin tämä, että jos jälkikäteen on kirjoitettu, että kylläpä se oli julma ja kamala tsaari, niin toki tämä tämmöinen kaikennäköinen hurjastelu ja muu vastaava on sitten heti ensimmäinen asia, jolla syytetään, että oli kelvoton juoppo, joka vaan sekstaili eikä tehnyt mitään muuta. Saattoi ehkä ollakin, mutta hallitsijana oli hyvin menestyksekäs. Hän jossain vaiheessa vaan päätti, että häntä ärsyttää tämmöinen pieni Kasanin tatarikunta, josta tulee jatkuvasti rosvoja rosvoilemaan. Hän menee ja panee sen matalaksi, vaikka itse, jos täytyy. Ja no, Iivana kasasi armeijan ja veristen taisteluiden jälkeen tuhosi tämän itseään häirinneen paikan, joka oli ollut Venäjän tsaarelle pitkä riesa häntä ennen. Ja että Iivana Julman kautta oikeastaan määritti se, että herra itse juhli, juopotteli, teki kaiken näköistä, mutta samalla teki tekoja, joiden takia häntä pidetään hyvin menestyksenä tsaarina, esimerkiksi tämmöisen pikkupaikan, kun koko Siperian liittäminen Venäjään johtui oikeastaan Iivanan valtakaudesta. Mutta nyt kun tästä miehestä on kerrottu pikkusen aika kertoa näistä juhlista ja miksi nimenomaan hänestä puhun täällä tänään, että tosiaan täällä Iivanalla väitetään olleen tämmöinen pienehkö kompleksi, että kun hänet oli kruunattu koko Venäjän hallitsijaksi ja periaatteessa siis Venäjän kirkkoa johti, se oli käytännössä Konstantinopolin patriarkka, teknisesti ottaen Konstantinopolista käytännössä Moskovan patriarkka. Ja kun Moskovan patriarkka oli enemmän tai vähemmän Iivanan Julman vallassa, niin useamman lähteen mukaan hänen katsotaan käyttäneen tätä ikään kuin oikeutuksena sille, että koska tämä niin kuin käytännössä ortodoksikirkon paavi on täällä minun hoteissani ja sanoo, että joo, te ei ihan mitä tykkää, että kaikki on ihan ok, ehkä siksi, että sattuu pelkäämään tätä tyyppiä niin paljon, niin sehän tarkoittaa sitä, että Jumala hyväksyy kaiken, mitä minä teen. Ja jos tässä on mitään perää, niin sanotaanko näin, että Herran käytös sitten osoitti, että sen saattoi hyvinkin uskoa tällaiseen no, homma oikeastaan kulminoitui siihen, että Iivana, joka yritti rakentaa vahvaa valtakuntaa, rakensi sitä perijälleen ja pojalleen, ja sitten meni ja kännipäissään hakkasi tältä kallon palasiksi kepillä. Ja lopputuloksena sitten pari päivää myöhemmin poika kuoli, ja siinä vaiheessa, kun Iivana itse kuoli 2 vuotta myöhemmin, niin valtakunnalla ei ollut perijää, ja sen jälkeen Venäjällä asiat eivät menneet ihan kauhean hyvin noin 100 vuoteen. Ja
Ja. Mutta, ja tässä Iivanassa nyt on vähän tämä, että tota, niin miehen saavutukset ovat jotain, jotka ovat konkreettisia. Erinäköisten paikkojen liittäminen Venäjään ja muu vastaava, niin ihan taas viitattu niin miljoona kertaa, että ei voi väittää, että ne voisivat olla pelkkiä vitsejä. Ja, mutta sitten tullaan tähän ongelmaan, että erinäköinen hurjastelu ja muu vastaava, luultavasti hän on jotain tällaista puuhannut, kuinka paljon, missä ja miten paljon, niin on niin mahdotonta sanoa tarkasti. Tai jos voi mahdotonta mennä esittämään, että näissä juhlissa joi 25,5 pulloa viinaa. Tiedämme tämän, koska meillä on kuitti siitä tai jotain muuta vastaavaa. On historian tutkimuksessakin on tämmöinen, niin kuin, sanotaanko näin, että vanha tapa on ollut ajatella historiaa vaan sarjana suurmiehiä. Että merkittävät miehet, joskus muutamat naiset tekevät isoja asioita ja sitten niin kuin, nyt olemme nykypäivässä. Jotkut uudemman ajan historioitsijat ovat sitä mieltä, että tämä pelkkä henkilöihin keskittyminen on aiheetonta, mikä se varmasti onkin. Sitten jotkut äärilaiden ihmiset ovat sitä mieltä, että tällaiset suurmiehet olivat oikeastaan aika mitättömiä tyyppejä, ei ollut mitään merkitystä. En itse ole ihan samaa mieltä, mutta tavallaan historian tutkimuksen ongelma on se, että kun historia ei ole samalla tavalla kovaa tiedettä kuin matematiikka, että voitaisiin sanoa, että onko meillä on helvetin tarkka rakennelma, että jos joku fakta ei osu tähän rakennelmaan, niin se ei ole historiaa, piste. Tai että historia ei sinänsä voi laskea, että yksi keessar kertaa yksi Iivana on yhtä kuin neliöjuuri jostain Napoleonista. Että tulee tulkintaongelmia siitä, että mikä lähde on luotettava ja mikä ei. Mutta mennään eteenpäin ja sitten päädytään tällaiseen. Tämä nimi saattaa olla jollekin tuttu. Tällä nimellä on pyörinyt kaikennäköistä porukkaa sarjakuvissa ja muussa, mutta oikea tämmöinen niin kuin poppo, josta tämä nimi sai peränsä, on tämmöinen englantilaisten maalaisaatelisten poppo, joka 1700-luvulla päätti, että elämässämme on tylsää. No, miten voidaan lievittää sitä, että on tylsää? No, järjestetään orgioita. Ja ei siinä vielä kaikki. Mennään yhden aatelisen tiluksille, julistetaan itsemme luostariksi, puhutellaan kaikkia miespuolisia jäseninä munkkeina ja kaikkia prostituoituja ja muita vastaavia paikalle enemmän tai vähemmän pakolla raahattuja naisia nunnina. Ja siis 1700-luvullahan Englannissa ei ollut yhtään katolista luostaria, ne oli lopetettu joskus suunnilleen 200 vuotta aikaisemmin. Ja tämä, ehkä esityksenä tai todisteena sen ajan aatelisten vaikutusvallasta, niin tämä touhu sai jatkua niin kauan, kunnes klubin johtaja nimitettiin Britannian rahaministeriksi. Ihan muista syistä. Kaverilla ei ole mitään poliittisia pyrkimyksiä, mutta se sattuu kuulumaan oikeaan sukuun, niin joku totesi, että tarvitsen rahaministerin, kuka on semmoinen, jonka voin valita, ai tuolta otetaan tuo jätkä. Niin mitäs kaikkea tämä tyyppi oikeaan puuhaakaan omillaan ja muiden rahoilla? Ja no tosiaan oli tämä, että esittivät olevansa mukaan munkkeja, pitivät messuja ja palvontamenoja. Siitä, että nämä tyypit tosiaan koristelevat sen kartanon falloksilla, pakanallisilla piirroksilla, kaikilla muulla vastaavalla. Niistä jäi ihan konkreettisesti jälkiä. Ilmeisesti osa tästä kartanosta on vieläkin nähtävillä. Että tämä ei ollut pelkästään jonkun niin kuin keksimään tällaista, että haukumpa nyt tätä rahaministeriä. Ja myöskin se, että tavallaan niin kuin porukka hurjasteli, minkä hurjasteli muutama tämmöinen kiihkuvaisempi saarnaaja sai sen aikana päähänsä, että harrastivat saatanan palvontaa. Käytä ei välttämättä ollut kauhean todennäköistä. Porukka vaan halusi, jostain syystä päätti, että paitsi että pidetään oikein kunnon kinkeret, niin vedetään koko hommasta oikein yli ja leikitään saatanan palvontaa ja nimitetään itsemme munkeiksi ja muuta vastaavaa. Katsotaan, kuinka pitkään menee ennen kuin kukaan uskaltaa sanoa, että tuolla kreivillä ei ole ihan kaikki lepakot tapulissa enää tällä hetkellä. Ja tosiaankin, nykyäänhän Lontossa toimii tämmöinen parivaihtoporukka ja muun vastaavan toimintaa järjestävä kerho nimeltään Hellfire Club, joka ottaa nimenomaan nimensä tästä alkuperäisestä. Ja missähän tämä mahtoi olla? Jos joku on lukenut Nemesistä Warlock-sarjakuvaa, niin siellä ainakin pyörii eräänlaisensa Hellfire Club. Ja on jäänyt brittiläisen kulttuurin elämään tietynnäköisenä käsitteenä. Ja jotkut tästä alkuperäisestä porukasta inspiroituneet tyypit 1800-luvulla järjesti myös tällaisia juhlia
Väitetään. En ihan välttämättä usko sitä, koska ihmiset eivät tuppa olemaan ihan älyttömän tyhmiä, että joku porukka olisi niin kuin perustanut Hellfire Clubin nähdäkseen, että millaista on juhlia helvetissä. Eli hankitaan talo, järjestetään juhlat, sytytetään talo palaamaan, jotta nähdään millaista on juhlia helvetissä. Luultavasti ei kestänyt kauhean pitkään ne juhlat. Ja siinä missä nämä juhlat, joista nyt äsken olen puhunut, olet tällaisia perinteisempiä, sekavampia, niin mun mielestä tässä tulee tämmöinen oikein hyvä esimerkki oudosta touhusta. Ja suuri viski- ja juustohärdelli on aika kevyt termi kuvaamaan sitä, mitä presidentti Andrew Jackson sai aikaiseksi. Eli herra oli Yhdysvaltain presidentti 1800-luvun alkupuolella, oli muutenkin värikäs persoona. Esimerkiksi vaalikampanjan aikana, kun siihen aikaan oli tapana, että niin kuin, lehdistössä hyökättiin hyvin suoranaisesti presidenttiehdokkaita vastaan. Esimerkiksi Jacksonia syytettiin murhaajaksi, merirosvoksi, orjapiiskuriksi, kaiken näköiseksi asioiksi väitettiin, että hänen... Niin kuin, se kuului asiaan. Jackson, joka oli tyyppi, joka oli siinä aikaan harrastettiin kaksintaistelua, Jackson oli käynyt useita kaksintaisteluja, sietettä aikansa, kunnes joku meni syyttämään hänen vaimoaan uskottomuudesta. Siinä vaiheessa Jacksonilta naksahti, ja tultuaan jo valituksi presidentiksi, Jackson meni, haastoi tämän syytökset esittäneen lehden päätoimittajan kaksintaisteluun, ja seuraavana aamuna ampui tämän. Ja se oli sinänsä mikään ihan mitätön tempaus, koska tämä päätoimittaja, ehkä ilmeisesti asemansa virkansa puolesta, oli jo käynyt kaksintaisteluja 20 ja tappanut 20 ihmistä niissä. Ja Jackson sitten Yhdysvaltain presidenttinä päätti, että ensimmäinen asia, niin minkä teen niin kuin viran puolesta, menen ja ammun lehtimiehen aamunkoitteessa. Että jokunen Suomen presidentti lienee toivonut voinensa tehdä samaa. Ja tosiaan, mutta presidentin... No, virkaanastujaiset alkoivat ammuskelulla, jatkuivat puheella ja päättyivät valtavaan sekasotkuun. Presidentti oli päättänyt, että virkaanastujaiset ovat tämmöinen hieno kansanjuhla, eli kutsutaan tänne Valkoisen taloon Washingtonin ihmisiä vierailemaan. Ja ihmisiä oli jossain vaiheessa niin paljon, että presidentti itse ei enää mahtunut sisälle. Ja totesi, että pitäisi tässä jotain muutakin tehdä kuin juoda viinaa koko päivä. Pitäisi esimerkiksi saada tehtyä töitä. No, mitä teen, kun talo on niin täynnä porukkaa, että en pääse sinne? Haetaan palvelijoilla pari kylpyammeellista viskiä, raahataan ne pihalle ja ruvetaan huutelemaan, että hei ihmiset, ilmaista viskiä saavikaupalla, tulkaa hakemaan. Ja no, tällä keinolla heppu sai sen verran tilaa talonsa sisälle, että pääsi työhuoneeseen saakka. Ja no, paikallinen lehdistö sitten niin kuin kirjoitti pitkän aikaa närkästynyttä kommenttia siitä, kuinka niin kuin presidentin virka-asuntoa tällä sekoilulla häpäistään ja ihmiset juopottelee ja oksentelee presidentin virkahuoneessa ja muuta vastaavaa. Ja jos lehdistö luuli, että tässä oli vielä kaikki, mihin Jackson ryhtyy, niin ei todellakaan. Tuossa nyt slaidilla mainitaan, niin Jackson oli jostain syystä saanut puolisen vuotta ennen viimeisen virkakautensa loppua lahjoituksena semmoisen aivan riittävän kokoisen juustotahkon, sen ajan lehtikuvissa semmoinen niin kuin tahkojuuston lattiasta tähän saakka. Semmoinen ehkä niin kuin metrin paksuinen tapaus. Ja koska miten hankkiudutaan eroon valtavasta juustosta, no sille ei rakenneta labyrinttiä, vaan... No, presidentti päätti, että jätetään se juusto mätänemään tuonne jonnekin kellarikomeroon vähäksi aikaa, siinä vaiheessa koko talo haisee juustolta, ja pitäisi muuttaa huomenna pois, että seuraava presidentti pääsee sisään, niin kutsutaan Washingtonin asukkaat syömään tämä valtava juusto. Ja lopputulos oli sitten sitä, että juustoa oli joka paikassa, lattialla, verhoissa, huonekaluissa, pihalla, seinissä, vessassa. Ja tietenkin Jackson totesi, että jahas, hyvä, juusto näyttää maistuva, minäpä tästä lähden ja seuraava kaveri voi siivota sotkun. Ja no. Olisiko tässä vaiheessa mitään kysymyksiä? Näköjään ei, mennään siis eteenpäin. Muistaakseni Leonidas Polk. En ole ihan varma. Katoin senkin ylös, mutta unohdin sen nimen tässä. Haluatko sä tämän? Ei, siis johtu siitä, että sitä, niin kuin tuhannet ihmiset tulivat silleen, että ottakaa oma haarukka tai veitsi mukaan, ottakaa palajuustoa, syökää. Ja...
sanotaanko näin, että siinä vaiheessa, kun sitä, niin kuin, jos meillä on keskellä huonetta valtava juustotahko, sitten sieltä tulee ihmisiä jonoissa ja riveissä silleen, otetaan tuosta pala, hyi pahaa juustoa, heitetään pois. Niin, kun pari tuhatta ihmistä tekee tällaista koko päivän, niin se lopputulos, että juusto ikään kuin, niin kuin hajaantuu ympäristöön. Ja sitten näistä suurista julisteista viimeinen, josta puhun tällä kertaa. Tämä saattaa olla jollekin suomalaisen iskelmämusiikkiin tutustuneelle ihmiselle tuttu mies. Aristoteles Onassis oli aikanaan tällainen oikein niin kuin skandaalimiljonääri. Kuoli 70-luvun puolivälissä ja oli no, omisti sen ajan suurimman luksusjahdin, joka nyt näihin nykyajan miljonäärien jahtien verrattuna oli aika säällittävä kippo, mutta herätti aikanaan pahennusta ja kohua, ei vähiten sillä, että lahjoi ahkerasti Kreikan sotilasjuntta, että sai itsellensä mieluisia sopimuksia, mutta ja oli tämmöinen niin kuin herra suurskandaali omana aikanaan, ja oli tosiaankin järjesti suuria juhlia, omisti kokonaisen saaren, oli useita rakastajattaria. Ensimmäinen avioliitto meni pilalle siinä vaiheessa, kun vaimo tapasi Onassiksen rakastajattarinsa kanssa touhussa huoneessa, joka oli nimitty Aristoteleen ja hänen ensimmäisen vaimonsa yhteisen pojan mukaan. Ja muutenkin tämä touhu ei mennyt ihan niin kuin Strömsössä, Onassiksen hääpuuhat, koska en tiedä, ainakin tuossa vielä 10 vuotta sitten tämä niin kuin larppien jatkoilla äänekkäästi saunassa laulaminen tuppasi olemaan perinteenä. Ja, no, ne, jotka tietää, mistä on kyse, niin tietää, millainen kappale on Juha Vainion biisi Pohjolan pidot. Ja herra Onassiksen hääjuhlat vilahtaa siellä jossain vaiheessa. Kyseessä oli mediaskandaalitapahtuma, jota sitten puitiin. Sitten jokainen oman aikansa kukkahattutäti veti hernettä nenään vielä vuosikausia jälkeenpäin. Ja no, tämä mies ei saanut aikaan suurta valtavaa juustohärdeliä, kaikenlaista muuta kylläkin. Ja tässä vaiheessa aikaa olisi vielä muutama minuutti, jos teillä olisi kysymyksiä. Tämä herra on siis on tämä esityksen viimeinen mies, josta puhun. Ja haluaako joku ottaa mikrofonin? Siellä takana oli se kaveri. Joo, tästä Hellfire Clubista vaan, että muistaakseni luin jossain, että tämä Benjamin Franklin olisi jossain vaiheessa ollut jäsenenä. Oliko se sama klubi vai joku Amerikan niin kuin herrakonttori? Olisi ollut mahdollista, että olisi ollut samakin klubi, koska Franklin hän pyöri paljon, siis oli vaikutti ja vieraili Britanniassa. Tosiaan tuo Hellfire Clubin toiminta lakkasi siihen, kun tästä johtajasta tuli rahaministeri 10 vuotta ennen Yhdysvaltain itsenäistymissotaa. Ihan mahdollisesti, mutta siinä tullaan taas siihen ongelmaan, että sinä aikana tämä Hellfire Clubi oli jo käsite. Että Hellfire Club on jossain vaiheessa on lipsahtanut siitä, että Hellfire Club on tämä yksi paikka tuolla maaseudulla, missä nämä rikkaat tyypit perseilevät. Siihen, että Hellfire Club on paikka, jossa rikkaat tyypit perseilevät. Ja ainakin jonkin verran se on niin kuin muuttunut tilanteeseen, jossa tavallaan niin kuin tästä on tullut yleisnimi kaikille tällaiselle touhulle. Mutta tässä on tuolta juuri näytettiin, että aika on jäljellä 1 minuutti, joten tässä vaiheessa kiitän teitä siitä, että tulitte kuuntelemaan. Toivottavasti tästä saitte jotain irti. Ja hyvää Ropekonia teille. Ropecon.